back aquí, fuck back, fuck back. No niin, katsotaanpas mitä tapahtuu. No tiedätkö, että mä oon turvalla, kun mä tuun tänne? No mä uskon. Haluatko pitää mun mainin? Haluan pitää. Mulle se on ollut niin kuin pienestä asti silleen, että mä tuun Hämeen laittamaan. Mulla oli se mahdollisuus, että mä olisin voinut valita eri tien. Ja isä niin kuin oli sitä mieltä näin, että se on mun oma valinta, mitä mä teen. Mutta mä tiesin näin silti, että se oli mun vanhempien se näin, että tietenkin ne halusi, että mä niin kuin laitan Hameet päälle. Ei tästä tullut mitään. Mä voin näyttää mun muita taitoja. Missä sä oot oppinut käsittelemään tuolle? Mä oon pelannut sählyä. 6-vuotiaasta asti pelasin. Kato! Hyvä! Wuu, Emma! Hameet painaa semmonen 8-12 kiloa. Se ottaa niin ison tilan, että välillä tuntuu niin kuin laiva olisi niin kuin minussa eteenpäin. Mutta onhan sitä niin kuin tiettyä, mitä sä et vaan pysty tekemään, kun sulla on. Ja sit kato, kun se ei riitä, että meillä on se hame, kun meillä on sitten vielä korkeat kengät siihen päälle. On ennen nuorempana pystynyt vaikka kävelemään se 5 kilometriä. Se on paljon raskaampi nykypäivänä. Niin ennemmin sä sit vaan niinku unohat sen ja et niinku, no niin, no, se oli yksi vaihe mun elämästä, nyt se ei ole enää tässä elämässä ja nyt jatketaan eteenpäin. Oli pikkasen hauskaa. En muista milloin olisi ollut näin hauskaa. Nythän mä vein tosi nopeastikin ja hyvin. Ai. Me kunnioitetaan vanhempia ihmisiä. Meistä tulee, nyt kun ne isommat hameet laitetaan päälle, niin silloin vähän niin kuin tapojen perusteella niin katsotaan, että okei, tämä tyttö on nyt aikuinen. Niin tämä tyttö tietää, että miten olla ja miten ei olla. Koska se on niin kuin osa siitä kunnioituksesta. Katsotaanpas. Kaikki häveliät asiat niin me pidetään vähän niin kuin silleen syrjässä. Et ei, me ei oteta mitään semmoista esiin vanhempien ihmisten eessä. Vanhemmat ihmiset tai suolaa kerrassa, niin mä en voi mennä yläkertaan. Kato nyt, jos mä menen yläkertaan, alakerta on silloin likainen. Sinne ei saa kukaan aikuinen ihminen mennä. Nuoriso kyllä joo, mutta ei aikuinen ihminen. Pitää katsoa, että ei minkään tavaroiden päälle astuta. Oi, niitä sääntöjä tuhansia. Sä et monesti edes huomaa, että se vaikeuttaa meidän elämää, kunnes toinen ihminen huomauttaa, että eikö ole vähän vaikeeta noin elää. Ja sit sä jäät itsekin ajattelemaan, että no varmaan on, mutta kun sä oot lapsesta asti kasvanut ja nähnyt ja sä et ole ajatellut näin, että mitenkään erilaisesti voisi tehdä. On niinku asioita, mitä ei osaa selittää semmoiselle ihmiselle, kuka ei elä sitä elämää. Koti on meidän, se on niin kuin meidän sydän. Se on meidän, me rakastetaan sitä, että me tehdään se. Pääsette hommiin. Sitten kahteen kertaa pitää maalata, kun se ei näkyy muuten läpi. Laitaks mä sen? Ei, tää on mun työ. Tiene teille hommiin. Lähiomaan päivää töitä tein. Tästä mannet laittaa. Täällä on täällä peisselit. Joo, mannet laittaa maalipensselit solomuun. Niin
Maalit ja pensselit sulla. Tietenkin on se tietynlainen tasa-arvoisuus, mutta meillä on silti se näin, että mieshenkilöä kunnioitetaan. Ja tietenkin hän naishenkilöitäkin kunnioitetaan, mutta siinä on se ero. Se on pieni, mutta ero on. En mä niinku vois katsoa näin, että mä naishenkilönä vaan istuisin ja katsoisin, kun mieshenkilö siivoi. Ei. No mites täällä edistyy? Mites näyttää? Ihan hyvältä. No, nyt pitää antaa kyllä vaan kuivua, että siinä hetki vaan. Ja... Ai, tää Lidlin kauppa. Sinulle kuuluin silloin vain, sinulle kuuluin onnen, teimme kahden, teimme kahden. Milloin sä laulat mulle sen? Sinulle kuuluin silloin vain, sinulle kuuluin luonan merenlahden. Kaa, mikä se laulun nimi on? Merenlahden. Milloin sä laulat mulle sen? Joskus vei pois aikaisen kaiken. Muista ottaa se kahvi ja maito. Muistan. Haluaisin katsoa se lihapuoli, jos siellä on niitä pihvejä. Katsotaan lihapuoli, tule. Mä haluan sen tähän suikalekastikkeen, mä vaan teen niistä suikaleita, koska Alvari syö tuolta, kun sinne ei läskiä, pitää vaan ne pienetkin läskit, mitä on, pois ottaa. Mustalainen ei ole minkään arvoinen. Olen kokenut senkin. Ja sit kun tulee se tunne, niin kuin, että meitä koheltais, niin kuin, että me ei olla osa tätä maata. Näin. Kyllä se joskus sattuu. Kitti. Kiitos. Moi moi. Mulla on tullut niin moni ihminen sanomaan, että en mä tykkää mustalaisista. Ja sit kun on tutustunut muihin, niin sanoo, että saa niinku muut mustalaiset. Ja sit mun kysymys kuuluu, miten monta mustalaista sä oot tavannut? Pidä vaan nyt käsissä. Anna mun kortti kyllä pois, kato kun tunnen teidät. En luota mustalaisiin. En minäkään luota. En todellakaan. En to. Siis se, joka luottaa tummiin niiden kävimisen virheen. Jep. Meillähän on paljon semmosia asioita, mitkä on ollut ennen aikaa myös valtaväestöllä. Kato, eihän ennenkään valtaväestöllä ollut tytöillä ollut housuja. Nehän käytti mekkoja, hameita. Oltiin siveliäitä. Ei kiroiltu vanhempien eessä. Jos vanhemmat sanoi ei, se oli ei. Niin se vaan, että se on meillä pysynyt. Se ei ole meillä muuttunut miksikään. Mitä teit teille? Mitä mä tein? Mä nousin ylös. Keijo soitti. Kävin siellä siivoamassa. Ja laitoin siellä kuntoon, tein ruoan niille, ne pääs syömään. Sitten laitoin Ternon vaatteita. Ja mitä muuta mä tein? Autoin Anitaa vähän sen, kun Anita tarvii apua. Mm. Sitten tulin mökille. En oikeastaan mitään muuta. Olin sitten loppupelissä niin väsynyt näin, että sitten rupesin siivoamaan omaa taloani ja laittamaan. Ja tuntui niin kuin, että päivä ei loppunut koskaan. Mm. Ei tämä ole helppoa tämä elämä välillä. Mm. On kyllä mä olisin itse saanut korjattua. Niin, no ei se maailma nyt kaadu. Se menee sinne samassa, missä muutkin. Senhän mä ymmärrän, kyllähän kato, kun vuodet menee eteenpäin, niin kyllähän se niinku muuttuu. Maailma muuttuu totta kai. Mutta meillä se on niinku ollut silleen, ja mä niinku tykkään siitä näin, että se on meillä myös pysynyt. Mä haluan millään tavalla muuttaa niitä asioita, koska ne on osa meitä. Ne kertoo, että meillä on se oma kulttuuri, koska mä koen itse sen niin henkilökohtaisesti, että ne on mun juuret. Ja jos mä rupean muuttamaan niitä juuret, niin eihän niitä enää ole. Se on mun semmonen, niin kuin, että mä rakastan meidän kulttuuria. Mä en ole koskaan kokenut itteni niin vapaaksi, miten mä oon kokenut sen jälkeen, kun mä oon laittanut hameet päälle.
oikeesti niin rakas piika. Hmm. Säkin vähän rakkaampi, isompi piika. Ai että. Niin.